Na, der zukünftige Besitzer. Weißt du mal, was mein Russe sagt? Unser Hausrusse sagt. Ja. Gibt es so ein Wort wie Hausrusse? Nein. In Finnland sagt man. Okay. Hausrusse? Ja. Miten sä näet? Hyvä. Ihan hyvältä. En ikinä käynyt täällä. Meillä on näin ylös päässä. Ai jaa. Levyt laitettu lattialle. Ja tämähän on niinku varastoa tämä puoli. Joo, on. Ei se piirustusta. Joo. Ja se on sen tuo ilmastointilaitos. Ilmastointikone